valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Ja ensimmäistä kaaretta mennään kaksi Global Kidon kärjessä, yksi Primadonna Fellow seuraa sitä, sitten kolmantena jonossa viisi Rosie Miracle, kaudutaan takasuoralle, neljäntenä on kolme White Cross Besoa ja viidentenä neljä Digital West, paljon rakoa numeroon kuusi Liipana Toivo. Takasuora menneenä vastapuolikas numerolle kaksi Global Kid 23,0. Ensimmäistä 500 metriä numerolle 6 Liipan Toivo, 47,0. Tuhat metriä numerolle 2 Global Kid, 20,0. Tuhat metriä numerolle 6, Liipan Toivo, 41,5. Kolmas puolikas numerolle 2, Global Kid, 18,5. Kolmas puolikas numerolle 6 Liipan Toivo 34,5. Viimeiset 500 metriä lämminverisille 14,0. Päätöspuolikas numero